Tervetuloa tänne Kangasalan Pikolinnan ihaniin maisemiin Villa Armakseen tutustumaan Armas Branderille, Pikolinnan sairaalan ensimmäiselle ylilääkärille rakennettuun hienoon täyskivitaloon. Koko suvun koti, kesäpaikka ja kesämökki, kaikki samassa. Tervetuloa Villa Armaksen yläkertaan. Täynnä upeita arkkitehtonisia yksityiskohtia, vanhat puuovet ja täysi kivirakenne. Mitä Johanna on mieltä? Erinomainen. Täältä löytyy myös oma lounge-tila, eli olohuone, valtavan iso makuuhuone, 2 vierashuonetta ja walk-in closet. Hei! Ja päämakuuhuoneesta on parveke, josta on näkymä suoraan Vesijärvelle. Tervetuloa Villa Armaksen keskikerrokseen. Tämä tila on toiminut tällä hetkellä galleriatilana. Keskikerroksesta löytyy myös salonki ja toinen makuuhuone, jossa on oma kylpyhuone. Tässä kodissa on valtavan suuri keittiö, mihin mahtuu ruokapöytä isommallekin porukalle. Ja täysin peruskorjattu, saneerattu viimeisen 2 vuosikymmenen aikana. Tästä kiinteistöstä on jo valmiiksi tehty 110-sivuinen kuntotarkastuslomake ja tämän saa välittäjältä sähköisenä tilattua. Rakennuksessa on betoniholvi perustusratkaisuna ja alakerrassa teräsbetonilaatta. Kellaritiloista löytyy sekä iso pukuhuone kautta tällainen man cave tai woman cave. Oma erillinen pukuhuone, isot pesutilat 2 suihkulla. Saunaan mahtuu ainakin 10 henkeä. Kaikki tip-top, juuri laitettu. Erillisiä varastotiloja ainakin 2 kappaleen takapuolella. Ja sitten iso kodinhoitotila isoilla laskutasotiloilla. Ja teknisiä tiloja löytyy jokaiseen lähtöön. Ja kun puhuttiin siitä, että tässä on kesämökki samassa, niin ai. Mä oon Johanna Leppänen. Ja mä oon Rami Valli. Tervetuloa Villa Armakseen.